sanakirja, pyhät tekstit raamattu, kuvitettu raamattu, sanakirja, kirjoittanut, kustantaja, Enochian-sanakirja, toimittanut ja tarkistanut, joukossamme, joukossa, sijoittui, metsä Juudan, vuoristossa, johon Daavid piiloutui, kun Saul ajoi häntä takaa. Pyhät tekstit Raamatun hakemisto, käännettynä hakattu, mutta tarkoittaa yleensä hakattua, kiveä tai puuta. Louhoksessa tai metsässä Hanani Jumala on tyydyttänyt minua. Tai on armollinen yksi Hemanin pojista, profeta, joka lähetettiin nuutelemaan kuningas Asa sitä, että hän tuli sanakirjaa.